Ja leffavinkki, ja pukkaa. Tänään tosissaan oli Hobitti. Ja tosissaan täytyy katsoa, että odottamaton matka. Ja. Filmin kesto on vajaa 3 tuntia. Tää on tää niinku, mihin just sanoin, odottamaton matka, eli tästä kaikki lähtee. Vuokraus. Kyllä. Ei siinä mitään. Leffalle annetaan. Oli siinä nättiä efektejä ja muuta kaikkea. En mä nyt voi ihan 5/5 antaa. Mut siinä on. Nää on tämmösiä pitkäveteisiä hommia, mutta tämmönen. Annetaan 4/5. Hobitti. Fantasia hommahan, vai mikä tää nyt sitten onko? Fantasia seikkailu, juu. Kyllä. Eipä siinä mitään. Kannattaa katsella. Jos on näitä 1 tornia, 2 ja 3 tornia, niin kyllä, toimii. Ihan on viihtyisää ainviettoa. Hobitti 3/5.